tähän väliin. Mitähän tapahtuis menee tohon, tohon tota musta aseteeseen? Huonosti. Ei. Kuvan te on jättänyt. Ei Jorma, mä tuun hakee sitä. Sinne vaan pitää reaktorin päälle hypätä. Okei, sinne mä oon päällä. Eikö mä oon Ramion respawnen? Mä en häkkejä. Okei, mihinkäs meidän pitää niinku... Varmaan hypätä tonne jonnekin muualla. Hypätä. Oliko se tää sitten? Vai? Tää sinne pitää hyökätä eteenpäin. Guitar Hero Half-Life. Joo, about. Oi! How about that? I thought he was invincible. Ah, tästä menee palloja. Hei, pystytään Nikola hyppää menee... mun päältä tonne ylös. Täällä menee palloja. Täytyy vaan katella ympärille. No nyt se toimii. Okei, nyt se hissi toimii. Mitäs me pääsemme takas? Noni. Äkkiä! Kova, joo. Tadaa! Yes. No niin, nyt se toimii. Musta materia kuriin. Sotilaita. Ja voi. Alyksi on täällä. Gordon, you did it. The containment system's back in place. It won't last forever, but at least we've bought a little time. While you were in there, I did some poking around on the control data. They were trying to start a chain reaction, all right. But destroying the Citadel is just a side effect. Since we took out Brain's reactor, this is the only way they have to send a transmission packet back to wherever they came from. I can't tell what the packet contains, but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off. We need to get it back to my dad and Dr. Kleiner at the outpost right away. I've been pulling down a copy. Whatever it is, I have a feeling it's bad news for all of us. There's something else. It's Judith. Take a look. I'm fairly sure I've pinned down the location of the project. It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine. We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than... I'm gonna cut this short, we may have been spotted. Kamera myöskin heilahti, kun se jähti. Who the hell is she? Aita trooperi oli kyllä toi kameramies. Joo. Jep. Tai sitten oli vaan joku tripodi, jonka päällä se kamera oli. Nyt tulee muuten vähän mieleen toi Terminator. Jotenkin. Joo. Terminator. Kapinalliset ja sit noida ihme punalaserisia käveleviä niin joo. Otuksia. Skynet on ottanut vallan. Ui, oh! Takana.
ole mitä tapahtuisi. Niin mä menin vetämään näillä gravidikannalla, mutta niin tosiaan. Se on hyödytä nykyään. Mitä? Mikään tää pitää lähettää tää? Nää taistelee keskenään nää. Tuossa huoneessa on nyt kombineja. Sinä, joo, lähetetään noi pallot sinne. Tulee mä läpitte, niin tulee nyt läpitte. Meidän pallo tulee nyt läpitte. Se on punainen se pallo muuten. Just heitin pois. On junassa. Ollaan menossa. Keskitys leirille vai? Ei, kun me ollaan tulossa sieltä. Täällähän näitä on. Stalkereita täynnä koko paikka. Matka muistutti. This is what happens to you if you resist. Haa. Kentiset kapinalliset tehdään stalkereiksi. Okei. Aivan. Tulo aseen, mä näen sen, antakaa mulla aseen! Tunteellinen hetki, mitä odottaa. Mulla aseen! Tunteellinen hetki, jonka Flippeni pilasi. Mikä ei sinä olekaan mitään asetta, voi vittu. Niin. Niin no, se näyttää nää näyttää aseelta nää. Jep. Sitten jossain vaiheessa Alyksi on muutettu stalkeriksi ja meidän pitää tappaa se. Ei saa spoilata. Ei, kun Alyksin isä on stalkeri ja Alyksi joutuu tappamaan se. Nyt me ollaan näin lohduttamassa. Kuulostaa hyvältä. Stalkerit heräs. Se heräs. Oho. Pureeko se, jos menee lähellä? Se meinaa purra stalker. Ei. No. Miksi mä oon maassa? Sä oot kyykys. Okei. Okay. This might not be as easy as I thought. Katsotaan siin jalkateliä. Se on tullut jalkapalloille asento. Jep. Se on tullut jalkapalloa. Ilmeisesti. Thank you.
No tää näyttää tutulta. Headcrapeja. Mennään hiljaa. Tämä on bensakanisteri, mä räjäytän. Miinoja. Hyvää. Sä vaan kuolit. Mä osun tohon tuleen. Niin mä osun tohon tuleen vähän sen, mä hipasin sitä, niin mä kuolin saman tien. Koittakaapa sitä tulta, kuinka voimakas se on. What? Sulla oli varmaan sitten niin vähän HP. 7 HP:tä menee. Ehkä muista vaan tosiaan niin vähän. Tässä on juotavaa teille. Täällä on ilmastoinnikaa. Dr. Kleiner sanoo, että kun hän lukkaa itseään ympäristöön, sinä ja Barney yhdessä kompetit, että kuka voi saada nopeasti ilman käyttää kiinni. Flare. Mä saan jotain HP:tä. Mitähän tällä alhaalla on? Mä tutkin tän yhden reitin täällä. Mä tein tietoisen kokeen. No niin, me löydettiin tie eteen. Mä tein tietoisen kokeen. Mitä se tekee sen? Se on vähän jumissa. Mulla on haulikko. Joo. Mulla on haulikko ja 6 ammusta jopa. Missä et haulikko? Löyty nurkasta. Täällä on pistoolikin. Kyllä sieltä ammuksia. Oi. Let's go. Keep the light on that zombie. Mikä tää? Onks tää Ant Lion? Mä arvasin, että toi nousee ylös. Ei kun mä oon katoissa saman tien. Ai jo. En mä sit olekaan mieltä, koska mä luulin. Ant Lioneita. Tai jo, siis voi olla, että on kuolleet. Niinku, täällä ei oikein näe mitään. Jep. Tää on vähän mielenkiintoinen, että on joku spooki. Ui, pörkö. Joo, tällaista ei tainnut tämmöstä ihan pilkkopimeetä olla siinä normin alussa. Tää on niinku, tää on semmoista... Tää on kyllä ihan kivaa tämmöstä vähän niinku horror-elementtiä. Jep. Is that? A combine zombie. That's like a zombine, right?
Oi, nyt oli kyllä, nyt murjasit kyllä semmosen, että huuhu. Kovaa, kovaa. Look out, it's got a grenade. Aha. Zombine. Zombine tulee. Zombine. Joo, tässä on selkeästi enemmän tämmöstä niinku, tämmöstä niinku tunnetta tässä. Huumoria. Jep. Huumoria ja sit tota, ja sit tämmöstä epätoivoa. Ui, tulee juoksee! Mä oon vähän nopeampia näkyy. Tombainit on nopeampia. Multa jäi ammuksia sitten. Sä tapoit Ramin. Kiitos. Tästä ei pääse. Varakaa täällä on kieliä. Mitä floreja vielä? Miten floreja vielä löydät? Mitä punaisia pötkylöitä? Mä löysin sun polkupyörä. Jee. Mitä? Somebody take mä en nähnyt mitä tossa oli. Mä tulen loputtomasti vaan. Varmaan ja mitä vaan, mitä vaan tulee. Vastaan. Joo. Täytyy mennä vaan eteenpäin, niin ei jättänyt. Täällä on pari näklejä toisessa huoneessa. Loppuu ammukset. Joo. Vitsi näitä on paljon. Heitellään jotain tavaroita noiden. Mä koitan saada nää barnaklet. Joo, tulkaa ottaa, tulkaa ottaa. Mä kuulen barnakle, mulla ei oo ammuksia. Mitä nyt? Oi, kiitos. Katsotaan, hei, katsotaan, jääks noin kombineet, eikö zombineet tohon noin barnakleen, kattokaa tuolla edessä. Otetaan niiden jää noin kieliin. Paitsi, että nää alueille hakkaa nyt, hakkaa aluksia.
No niin, täällä olisi vapaa reitti, mä lähden juoksen. Okei. Pas että... Joo. Ei, mulla ei ammuksia. Auts, mut syötiin. Now! Got to go! Ahe, zombi näihin. Ei oikein teho. Jes, nyt löysin ammuksia. Tuossa on salkku, mistä löytyy myös. Niitä salkkuja jää kuolleilta pelaajilta. Niin, joo, niin. Siinä oli mun varmaan... Ei ku kenen... Kenenkään saa, mut mä en tiedä oliks siinä. Mikä se hebo täällä on? Joo. Tää ei oo. Se on herra ammustäydennys. Tärkeä rooli. Sinun on ovea, tai jo avata sitä, voi vittu. Se oli semmonen pu... Okei, okay, lisää zombaineja. Granaatti. Mitä vittua? Mikä energi tuli loputtomiin? Juosta on vaan eteenpäin. Par... Joo. Ai! Kuolen ihan ykkös. Tänne ylös vaan flippeni. Vittu! Melkein tuli nouteja. Tästä vaan, etkin pääsiköhän tästä. Siellä on ovi ainakin. Tästä ylös. Mä otan matebackia aika vitusti. Rami, mä voisin hiilata sua. Onks sulla everkittyä? Mulla on vähän. Täällä on lisää.
Okei, mikä tämän paikan funktio se? Mä vaihdan eteenpäin tässä. Joo, kai se on sama. Mm. Aloitko sinun luokse? Siinä on käytävä... Tässä, joo, tässä on ovi. Joo. Joku puolikas mies. Nyt tulee spookia. Jahas. Mutta kato sitä flareja, jos tarvitte. Joo. Katsotaan mitä täällä. Mitä muuten medpackia täytyy? Täällä on yksi joku pieni. Ai ei oo enää. Ota mä hiilaan sua pikkasen. Mites siilottiinko? Host. Kiitos. Yes. Thank you. Katsotaas mihin toi, joo toi pitää seurata toi johtoa, mihin se menee niinku tonne. Mitä? Ah, ollaan ihan maalissa.
jotain ulvontaa josta. Valmiina hordemodee. No niin. Ah, shit. Oi vittu. Mulla ei oo ammuksia. Joo, mä heittelin niitä tiiliskivillä. Varokaa granaatti. Missä? Out. Mä olen paljon kaukana, että se näkee ja sillä aikaa monen radius. Ja mulla onkin loppu luori. Niskassa ei kun ilkki. Toi on hyvä toi, mikä tää? Granaatti. Granaatti. Tiiliskivi on hyvä, mutta tota... Jee. Yeah. Vai kuoliko aluksi? Aluksi kuoli. Joo, me kuoltiin kaikki. Että nää hoitamoilta on kyllä niin hauska. Osinko sulle luoteen ollenkaan? Jep. Ei vittu, mä jumis. Ei kyrpä. Hiirejä kyllä jossain aika paljon kysymystä. My god! Se on pulassa. Joo, ja kuo. Ei vittu. Hei, I hear the elevator. It's moving again. Okei, tota. Mä etin tiiliskivä. Ouch. Yes.
Flippeni takana on. Tamuo. Henksi on elossa. Henksi, pidä aluksi edessä. Tää on ihan mahalta. Joo, ei mulla ole mitään millä mä... Granaatti, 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 granaatti. Käytännössä se taitaa olla toi granaatti, mikä aluksin tappaa. Okei, mä tuon valoa tänne ainakin nyt vähän enemmän noin. Tiiliskiviä. Mä pärjään, no tiiliskivillä pärjää aika hyvin, jos tota... Ne on ihan ok. Jos... Zombine ei niin hyvin tehoa. Mutta noihin perustyyppeihin kyllä. Valo Flippe! Granaatti. Mä kuolin. Hyvää työtä. Oliko se siinä? Oli se siinä. Ei ollut! Uusi lisä tulee. Tiiliskiviä. Joo.
Ei oo vittu, ei oo luoneja. Noin menee ämpärillä. Mitä vittua nyt taas? Se oli granaatti sillä zombinella, se oli sun vieressä. Mitäs nää noita granaatteja? Aluksi tarvii apua. Mulla ei mitään millä... Mulla on yks tiiliskivi. Krat! Nyt rupee vituttaa. Mä oon 3/4 kertaa, kun mä koen putkeen granaattiin. Mä en edes näe niitä, missä ne olikaan. Lattialla. Sitä on näin. Mennäänkö katsomaan, onko se hissi? Granaatti. Ei ollu vielä tullu. Ei vieläkään tullu. Mitä tää on? Granaatti. Aluksin takana. Oho. Tota. Kun tää tuntuis, että tää vähän... Okei. Okay. Should be here any minute. Epäinen vahvasti. Jotenkin mä en usko tuohon. Saatto skriptin pukata. Joo, mä lähden kattoon tota seuraavaa kenttää. Pieni hetki. Nää harkot on kyllä aika jees. Ja hinksi on valkoinen. No kyllä joo.